TEA Group-konserni on kokonaisvaltainen palveluntuottaja, joka suunnittelee, valmistaa sekä testaa huipputeknologisia ratkaisuja niin maalle, merelle kuin avaruuteen. Asiakkaitamme ovat teollisuusyritykset sekä kansainväliset avaruus- ja puolustusteollisuuden organisaatiot. Erityisosaamistamme ovat sulautettujen järjestelmien elektroniikka, ohjelmisto, mekaniikka sekä radiotekninen suunnittelu. TEA Groupin erityisosaamista on pakata elektroniikkaohjelmisto sekä radiotekniset ratkaisut erittäin pieneen tilaan vaativiin olosuhteisiin.